Tervetuloa tunnille ja tänään meillä on teemana verotus, veroilmoituksen lähettäminen ja nyt katsotaan, jos mä onnistun. Miltäs tää näyttää tämä skriini? Näkyykö teillä kuva ja näkyykö teksti? Kyllä. Hienoa. Teksti ja kuva. Hyvä. No, lähdetään liikkeelle sillä tavalla nyt, kun mä vielä saisin ratkaistua sen, miten tekstitys tulisi myös teidän puheesta, niin olisi hieno juttu, mutta voi olla, että tämä tekstittäjä ei vielä pysty siihen. Mutta tehdään niin, että nyt teitä on Iina, Nisha ja Lee paikalla, niin saisitte vähän, tämä on lämmittelytehtävä, keskustella toistenne kanssa. Eli nyt tässä on muutama kuva ja mä näytän, täällä on vielä ihan tätä sanastoa, mistä me tänään puhutaan. Niin sä voisit, Iina, tehdä vaikka Nishalle jonkun kysymyksen näistä sanoista. Ja sen jälkeen Nisha voisi tehdä Liille kysymyksen ja Li voisi kysyä Iinalta. Tehdään pieni tällainen. Siitä voi tulla vaikka pieni dialogi. Selvä. Okei. Nisha, mistä tuloista sinä maksat verot? Mitä tuloista tarkoittaa? Anteeksi, mä en ymmärrä. No, esimerkiksi palkasta tai työttömyysajan rahasta myös maksetaan vero. Joo, maksan vero jo tuon palkasta ja liikenne, miten sanotaan, liikenneverho tai ostoksesta mistä on terveys. Mitä? Terveyden. Joo, tuo terveydenhuolto on ehkä sellainen, että tuossa on tuo toinen kuva, missä sitten mihin ne verorahat menee, niin ehkä niin päin. Mutta kyllä totta kai, jos sä ostat jotakin palveluja, terveydenhuoltopalveluja, niin sitten sä maksat niistä myös arvon lisäveroa. VAT. Joo. Hyvä. Nisha, kysy Liiltä seuraava kysymys. Kiitos Iinalle kysymyksestä. Missä paikassa tai paikoissa verhot voi käydä? Voi käydä ensimmäiseksi terveydenhoito ja koulu. Sekä päiväkoti. Kyllä, ne ovat tosi isoja, mihin verorahoja menee. Muistatko tai tuleeko mieleen vielä joku lisäksi?
ehkä sellainen kaupunkien infrastruktuuri, se kaikki mitä täällä on, ehkä tiet ja talvella vaikka esimerkiksi lumityöt ja sellaiset asiat. Palvelu. Tarkoitaako kaupunki palvelu? Joo, kyllä. Kunnan palvelut. Kunta ja kaupunki on. Joo. Se ei ole 100% sama, mutta jos puhutaan, että kaupunki tarjoaa palveluja, puhutaan myös, että kunta tarjoaa niitä. Kaupunki, kunta, kunnan palvelut. Kyllä. Se on hyvä ja se varmaan riittää. Li, tee vielä kysymys Kiinalle. Joo. Mitä tarkoittaa progressive verotus? Se on hyvä kysymys. Joo, hyvä kysymys. Se tarkoittaa, että minä maksan verot enemmän, jos mulla on palkka enemmän. Onko hyvä vastaus? Joo. Minusta myös. Haluatko kysyä vielä lisää Iinalta? Vai oletko tyytyväinen jo? On kyllä tyytyväinen, joo. Okei, okay. Selvä. Iina on tyytyväinen, kun ei tule lisää vaikeita kysymyksiä. Hyvä, okei. Okay. Mennään sitten vielä vähän eteenpäin sillä tavalla, että no toi verotoimisto on helppo sana, matkakulut on varmaan sanana helppo, mutta entä sitten, Iina, osaatko selittää, mikä on mätkyt? Moha, tervetuloa mukaan. Mätkyt tarkoittaa... Se on sama kuin vero. Joo, mutta ei ihan 100%. Se on vähän spesiaali. Joo. Millainen vero? En muista valitettavasti. Joo. Jos sä maksat liian vähän veroa, sitten sulle tulee ekstra lasku. Se on mätkyt. Eli puhutaan, sillä on toinen nimi, jäännösvero. Onko se tutumpi sana? Joo, jäännösvero. Joo. Siis yksi kerta vuodessa mun pitää maksaa lisävero, joo, jos mä maksoin vähemmän kuin pitää. Kyllä, joo, kyllä. Ja jos maksoin enemmän, siis... Tuli veron palautus. Kyllä, eli joo, se on juuri tämä seuraava. Eli jos maksoin liian vähän veroa, täytyy maksaa mätkyt. Oletko saanut joskus mätkyt? En saanut. Hyvä. Se on aina ikävää. Ei ole mukava asia saada mätköjä. Mutta oletko saanut veron palautusta? Kyllä. Joo, ja se on aina positiivinen asia. Mukava saada takaisin. Joo, ja veronpalautus siis. Osaatko sanoa omilla sanoilla, miten sä selität sanan veronpalautus? Veronpalautus, sama juttu yksi kerta vuodessa. Mä sain rahaa valtiolta, koska maksan lisää veroja vuoden aikana. Maksoin liian paljon veroja. Kyllä. Joo, juuri näin. Veron palautus. Moha, tervetuloa mukaan. Kiitos paljon teille. Kiitos. Joo. Kiitos. Hyvä.
oletko sinä ensimmäistä kertaa mukana? Ihan ensimmäinen kerta, joo, kyllä. No niin, rohkeasti niin. Vaan mukaan. Haluatko, me tässä lämmitellään, meillä on warming up, lämmittelytehtäviä, ja tässä on vielä kaksi sanaa, tai oikeasti täällä on kolme sanaa. Joo. Tiedätkö, mitä tarkoittaa kotitalousvähennys? Oletko kuullut? Kotitalousvähennys. En minä tiedä, mitä se tarkoittaa. Joo. Kotitalousvähennys on Joo. sellainen, että jos sä teet kotona remonttia no, jo. Ja sä ostat työtä, okay. niin sä saat verotuksessa vähentää. Se on nyt tänä vuonna, tai se oli vuonna 2020, se oli 40% alennus työstä. Eli ei materiaaleja, ei kilometrikorvauksia, mutta työn osuudesta saat miinustaa veroja. Kyllä. Joo. Kyllä. Oletko tehnyt remonttia kotona? Ei, mun koti on ihan uusi. Ei kannata. Okei, joo, okei. Okay. joo, okei, okay, Iinalla on kysymys, kysy vaan. No, mulla on kysymys. Jos mä tein remontti, mä ymmärrän asiaa, mutta jos mä rakennan uuden talon, voinko saada kotitalousvähennyksen? No, mä en usko, että se onnistuu uuden talon rakentamisesta. Täytyisi tarkistaa verottajan sivulta, koska siinä on, siinä on maksimi, ja se oli, jos muistan oikein, me kohta katsotaan sitä. Se ei ole kauhean paljon. Eli joku pieni remontti. Maksimivähennys on 5875 euroa. Niin sun uusi talo on tosi pieni. Joo, mutta remontti onnistuu, ja esimerkiksi jos ostat siivouspalveluja, tykkäätkö moha siivota? On koko ajan joo, mä siivun. Okei, joo. Siivopäivä. Okei. Okei. Koko ajan, koska ei ole aika toita. Ja... Niin, joo, niin. Mutta jos et tykkää siivota ja haluat ostaa siivoojan kotiin, niin valtio tukee. Vaukraa tai? Joo, joo, siis palkkaat siivoojan koti. Joo, niin, kyllä. Onko se Suomessa? Mä en tiedä, koska ensimmäinen kertaa mä kuulen. No niin, sitten on hyvä. Joo, sitten on hyvää tietoa. Eli niin. Jos haluat palkata siivoojan kotiin, joo. niin koska se on työtä, se on kyllä. työtä sun kotona, niin valtiossa, valtiolta saat vähentää 40% tämän siivoojan palkasta. Okei, joo joo, ihan uusi eli, juttu. Joo, joo. En tiedä. Se on ihan hyvä juttu. Kyllä, joo on. Joo. Ja aika monet käyttää sitä kyllä. ehkä mä kokeilen. Joo, ehkä voit kokeilla. joo, hyvä. Kiitos Moha. Ja sitten Nisha, mä kysyn sulta ton seuraavan sanan. Työhuonevähennys. Oletko kuullut tällaisen sanan? Työhuonevähennys. En ole koskaan kuullut. Työhuonevähennys. Nyt voisi ehkä arvata, että mitä se voisi tarkoittaa, koska työ ja huone ja vähentää, miinus vähentää, työhuonevähennys. Työhuone pitää mennä pieneksi, vai? Joo, hyvä idea. Joo, mutta se tarkoittaa sitä, että jos sä esimerkiksi nyt koronan takia aika moni tekee kotona työtä. Hoitajat eivät voi, mutta jos on joku toimistotyö tai esimerkiksi mä olen opettaja tai moni tekee työtä kotona, niin jos sä teet työtä kotona verotuksessa, sä voit vähentää siitä. Katsotaan siitäkin vähän lisää tietoja. Eli miinusveroa, jos käytät omaa
kotia työhuoneena. Se on hyvä tietää nyt koronan aikana ja nyt ihan kohta tulee teidän oma vero palveluun. Tulee veroehdotus, niin sun kannattaa laskea, voitko sä lisätä näitä vähennyksiä sinne. Eli verotuksessa voit vähentää, jos käytät omaa huonetta työhuoneena. No sitten, joo. Tarviiko meidän maksaa työhuoneen verho myös? No ei oikeastaan veroa, vaan sitten sä, niin kuin verottaja, no ei maksa, mutta verottaja antaa sinulle vähän helpotusta. Sinä maksat vähemmän veroa, jos sä teet omassa kodissa. Ja myös tietokoneesta voi vähentää ja wifi voit vähentää verotuksessa, mutta katsotaan siitäkin tarkemmin kohta. Joo, tiesitkö aikaisemmin? En tiennyt. No niin, joo, sitten on ihan hyvä uusi tieto. Lee, tämä viimeinen lämmittelykuva, veroilmoitus. Onko, oletko katsonut jo uutta, onko sulle tullut jo veroehdotus tai teitkö viime vuonna veroilmoituksen? Joo. Joo, onko se vaikea täyttää vai onko se ok sulle? Mä itse ei täytänyt, eikä yrityksen kautta. Mä vain antoi yrityksen mun verokortin. Joo. Ja sitten yrityksen hoitaa. Okei, joo. Mä luulen, että joo, sä olet varmaan antanut verokortin yritykselle, mutta kuinka monta vuotta sä olet asunut Suomessa? Pari vuotta. Eli sitten voi olla, että nyt jos sä menet, onko sulla internetpankkitunnukset? Joo, on. Jos sä menet tuonne oma veropalveluun, vero.fi, ja sä katsot siellä, niin voi olla, että siellä on nyt jo sun veroehdotus, niin sä voit sinne tehdä muutoksia, ja sä voit tehdä sen myös itse, jos sulla on internetpankki. Mm-hmm. Niin se on ihan hyvä, koska voi olla, että sä maksat vähemmän veroa, jos sä kontrolloit sitä itse. Se menee automaattisesti, mutta nyt koronan takia, jos teetkö sä työtä kotona? En tee kotona. Joo, okei. Sitten esimerkiksi toi työhuonevähennys on sellainen, mikä aika monella on. Mutta se on hyvä itse tarkistaa. Voi olla, että ei ole muutoksia, mutta joskus voi saada sieltä. Maksat ehkä vähemmän veroa, koska Suomessa on aika isot verot. Okei. Kiitos tietosta. Joo, kiitos. Kiitos kommentista myös. Ja nyt Fatima on siellä paikalla myös. Fatima, haluatko tulla mukaan keskustelemaan? Joo, kyllä. No niin, hyvä. Ja tervetuloa mukaan. Kiitoksia paljon. Hei. Fatima, miksi me maksetaan veroa? Se on lakki on tämmöisiä. Pakko maksaa veroa, koska se on vero hyvä joskus. Jotain ihmisillä paljon auttaa ja ihmiset ei pystyvät töitä. Ja
me annamme veron, kuka on töissä. Se on hyvä ja... Joo, eli ihmiset, jotka käyvät töissä, antavat osan palkasta. Se on ehkä siihen meidän sosiaalisysteemiin tai valtiolle, että se organisoi erilaisia asioita. Myös me tuossa puhuttiin aikaisemmin, niin esimerkiksi liikennepalvelut, aika monet ovat myös. Joo. Verotuksesta. On minun mielestäni vero on hyvä asia. Joo. Mites jos on työtön ihminen? Maksaako työtön ihminen veroa? Varmaan maksaa vähän. Jos... Joo. Kyllä, se on niin kuin Li kysyi Iinalta, Suomessa on progressiivinen verotus, eli jos on työtön, maksaa vähän veroa, tai eläkeläinen maksaa Joo. vähän veroa, mutta jos on iso palkka, maksaa paljon. Joo. Kyllä, mutta myös työtön maksaa. Joo. Joo, kiitos. Kiitos teille. Ja hauska tutustua oikeasti. Mä olin tosi iloinen, mä pääsen teen. Mukaan tänne. Joo, kiva. Kiva, täällä on uusia ääniä. Tervetuloa mukaan. Kiitos paljon. Kiitos. No, tuossa juuri puhuttiin, että on verokortti ja Suomessa kaikista tuloista täytyy maksaa veroa. Eli mitä vaan tuloa tulee, niin aina täytyy maksaa veroa. Ja aika paljon se joskus, ainakin suomalaiset valittavat tosi paljon siitä. Mutta sellaisia perusasioita on se, että kun sä aloitat työn, niin sä aina annat työnantajalle verokortin. Nyt mä kysyn Iina sulta, että oletko sä joskus tehnyt muutosverokorttia? Mä yritän tehdä muutos. Mä tulin verotoimistoon ja sanoin, että mä sain työpaikka lehtien jakajana. Ja kun työntekijä kysyi, mikä mun palkka on, hän nauroi ja sanoi, että ei tarvitse tehdä muutoksia verokortissa, koska palkka tosi pieni. Okei. Ettei tarvitse tehdä muutoksia. Joo. Ja siinä on aika isot ne rajat, että sitten kun se muuttuu. Mutta se on hyvä. Sä tiedät, mistä sä vaihdat, jos yhtäkkiä sä saat työn, jossa on tosi iso palkka, niin sitten täytyy nopeasti käydä. Ja. Joo, kyllä. No, jos mä ymmärrän oikein, nyt me voimme vaihtaa itse veroprosenttia netistä. Kyllä, joo. Mä juuri vaihdoin tuossa 2 viikkoa sitten, ja nykyään aikaisemmin oli, jos on monta työpaikkaa, jos on esimerkiksi 3 työpaikkaa, niin oli se iso verokortti ja sitten oli sivuverokortti. Mutta nyt on vain 1 verokortti, ja siihen puhutaan, että syötetään, siihen pannaan kaikki työt, ja se laskee automaattisesti kombinaation niistä. Paljonko. Ja sitten mä klikkaan sieltä monta kertaa ja sitten mä valitsen, että PDF vai posti. No, selvä. Mä teen kaiken itse. Mistä sinä voi tietää, onko se oikein prosenttia? Joo, jos mä olen epävarma, niin sitten mä soitan. Ah, selvä. Kyllä he vielä antavat ihan live neuvontaa, mutta normaalisti
sen voi tarkistaa kaikki summat siellä, ja jos on selvä juttu, niin se on aika luotettava, mutta sitten mullakin oli vähän spesiaalia tilanteita, koska mulla on yksi sellainen palkka, joka ei mene normaalin mukaan, niin mun täytyi soittaa ja kysyä. Kiitos. Joo, kiitos. No Nisha, entäs sitten, jos mä teen työtä, mulla on työpaikka ja mulla ei ole verokorttia vielä, mä ehkä lähetän sen myöhässä. Kuinka paljon mun täytyy maksaa veroa? Kuinka monta prosenttia? Sen pitää maksaa sama prosentti ja ehkä sakko. Tai ei. Se on ihan, siinä on ihan tarkka määrä. 40% ja lisä sakko. Ehkä. En enemmän vielä. Enemmän. Se on 60% palkasta. Okay. Eli se on aika iso. Mä en tiennyt tästä. Okay. Joo, joo. 60%, eli sä saat itse vaan 40% ja sitten valtio ottaa 60%, jos sulla ei ole verokorttia. Eli on ihan hyvä idea antaa verokortti pomolle. Okay. Joo, mutta onko sulla ollut Nisha aina verokortti, kun sä olet ollut töissä? Joo, mulla on. Joo, joo. Ei ole tarvinnut sitten. Kyllähän se sitten verotus, siinä on balanssi, eli vuoden lopussa sitten voi olla, että sä saat veronpalautusta, jos sä maksat 60% veroa, mutta normaalisti me tarvitsemme myös ruokaa kaupasta ja on ihan kiva, että saamme palkkaa töistä enemmän. Hyvä. Katsotaan, onko meillä täällä vielä joku kysymys, mitä tarvitsisi katsoa. Jos on jotain virheitä, niin tosiaan voi myös itse korjata siellä www.vero.fi. Ja jos et ole aikaisemmin, se on suomeksi ja ruotsiksi ja englanniksi. Se on kolmella kielellä, että jos osaat jotakin näistä kieliä, niin siellä on ihan hyvät ohjeet. Moha, mä kysyn sinulta seuraavaksi, niin otetaan täältä, me katsottiin jo toi veron palautus, mutta mikä on ALV? Mistä sä maksat? Ootas moha, sulla on mikrofoni kiinni. No nyt. Joo. Joo. Mikä on ALV? Mä en tiedä, mikä on ALV oikeasti. Se on ihan uusi sana mulle. Tiedätkö, mikä on VAT? En tiedä. Joo. Se ALV, se on hirveän pitkä sana ja ALV. Sekä mä kirjoitan ALV. Joo, arvon lisävero. ALV. Joo. Joo. Eli arvon lisävero on yksi sellainen vero, jos sä ostat kaupasta vaikka maitoa tai sä ostat auton, niin verottaja aina ottaa siitä vähän itselle. Joo. Joo. Eli kaikista palveluista, esimerkiksi jos sä ostat suomen kielen kurssin koulusta tai opettajalta, niin siitä menee 24% veroa. Okei, joo. Joo, joo. Miten mä... Joo. Ja sitten on joku sellainen esimerkiksi oppikirjat. Oppikirja. Niistä menee 10% valtiolle. Vähemmän kuin opettaja. Vähän vähemmän, joo. No. Ja sitten olisikohan se ollut joku hotelli- ja ravintolapalvelut, niin mä en ole ihan varma, mutta
muistaisin, että niissäkin on tuo 10%. Eli siksi hinnat ovat Suomessa aika isot, koska on aika iso arvonlisävero. On se hinta plus sitten 24%, ja se menee valtiolle. No niin. Joo. Onko sun mielestä Suomessa hinnat liian korkeat? Mä en tiedä, mutta se riippuu. Mutta on asiaa. Joo. Joo, ei kaikki. Okei. Mikä on halvempi kuin esimerkiksi sun kotimaassa? Onko joku tavara tai palvelu halvempi? Mun kotimaassa, niin siellä. Joo. Mitä sä tarkoitat tavarat? Mitä sä haluat kerro sulle? Esimerkiksi auto. Mutta siellä on ihan eri tilanne kuin Suomessa. Mm. Ei maksa veroa tai jotain. Just. Niin. Joo. Siksi auto siellä on ihan halva tai ihan ei ole paljon eroa. Mutta joo. Suomessa täytyy maksaa veroa tai monta asiaa, kun sä ostat auto. Siellä vain ostaa auto ja ei muuta. Joo, niin. Joo. Kyllä, joo. Juuri tätä mä ajattelin. Kyllä. Joo, ehkä siellä on vähän parempi kuin Suomessa. En tarkoita, että siellä on paras asia, ei ole. Suomessa on ihan paras asia, kun sä maksat veron tai katsaus joka vuosi tai verovaltiolle tai trafille. Siellä ei ole mitään. Joo. Niin. Mä kirjoitan tähän näin, että kaikki on suhteellista. Suhteellista. Kaikki on suhteellista, koska... Kaikki. Eli ei ole hyvä tai paha. Siinä on kiva, että hinta on alempi, mutta sitten taas se, että on korkea vero, niin se myös tekee ihan monia positiivisia asioita. Esimerkiksi tiet ovat hyvässä kunnossa ja tällaisia asioita. Joo, okei. Hyvä, kiitos Moha. Sitten kiitos. On Li, sun vuoro. Joo. Joo. Käytkö sä töissä tai koulussa joka päivä normaalisti? Tällä hetkellä on töissä. Joo. Oletko sä kotona töissä vai menetkö työpaikalle? Yleensä menen työpaikalle. Joo. Menetkö autolla tai bussilla tai metrolla? Työpaikka on tosi lähellä ja mä kävelen töihin. Okei, sitten sinä et voi saada matkakuluja. No. Joo. Tiedätkö mistä, jos sun työpaikka on kaukana ja sun täytyy ajaa esimerkiksi 40 kilometriä joka päivä tai vaikka 100 kilometriä joka päivä, niin tiedätkö kuka maksaa sun matkat? Valtio voi korvata. Kyllä. Joo, se on mahdollista, että valtio korvaa. Ja tässä katsotaan, näkyykö tämä teille. Tämä on vähän pieni ehkä. Onko se tosi pieni? On se ehkä vähän pieni, mutta tuolla on sellainen sana kuin oma vastuu. Oma vastuu. Se tarkoittaa sitä, että sä itse maksat 750 euroa matkakuluja, mutta jos tulee enemmän, niin sitten sä voit informoida veroilmoituksessa ja valtio maksaa sulle, vaikka valtio vähentää sun veroista sitten. Joo, mutta on sellaisia työpaikkoja, että joskus työnantaja maksaa matkakulut. Sä voit tehdä laskun pomolle ja sitten saat
sieltä, niin sitten verottaja ei maksa. Eli se voi olla työnantaja maksaa, tai sitten jos työnantaja ei maksa, sitten voi vähentää verotuksessa. Onko sulla kokemusta siitä, että saat matka? Itse ei ole sellaisia kokemuksia, mutta mä tiesin yksityiskävelyllä, kun oli työharjoitellut yksi startup-yrityksessä, yksityiskävelyllä. Hän teki sen, Hakiko hän verotuksessa vai saiko hän firmasta matkakuluja? Mä en kysy häneltä. Minusta tuntuu outoilta, koska tämä yrityksi sijaisi Oulussa, mutta hän asuu Kempissä, se on 100 kilometriä kaukana, ja siksi hän tuu kotista ja teihin, ja siksi mä tuntuu outolta. Joo, hän, sä voisit sanoa, että hän kulki työmat. Kemiin asti. Joo, kyllä. Mutta on paljon ihmisiä, jotka käy työssä aika kaukana. On esimerkiksi, mä asun Lahdessa, niin Lahdesta monet käyvät Helsingissä töissä. Se on ehkä 2 tuntia Helsinkiin ja 2 tuntia takaisin. Menee monta tuntia päivässä siihen. Kyllä, hyvä. Kiitos, Li. Sitten mä kysyn seuraavaksi Fatima sinulta. Me puhuttiin tuossa jo aikaisemmin kotitalousvähennyksestä, ja tässä on vähän lisää tietoa siitä. Oletko sä tehnyt Suomessa remonttia sun kotona? Ei ole vielä. Haluaisitko? Joo, kyllä haluaisin. Mä asuin Suomessa melkein 17 vuotta. Okei, okay, joo. Mä asuin vain tuon osa. Mä tulin Suomeen. Minä asun vain tässä talossa 17 vuotta. Samassa talossa. Samassa joo. Talossa, joo. Ei ole vielä tule remontti. Ehkä ensi vuonna, koska me tulimme täällä. Joo. Se on remontti 10 vuotta sitten tuli remontti, ja remontti loppu 10 vuotta sitten. Joo. Vielä odottamme, jos tulee, se on hyvä. Mutta ei näytä paljon vanhoja talo. No niin, te olette asuneet siellä sitten hyvin siististi jo 17 vuotta ja vain vähän asumisen jälkiä. Joo, sen jälkeen varmaan 10 vuotta sitten ja 27 vuotta ei ole vielä, ei ole mitään remontia. Voi, miten ihana. Joo. Jos teille tulee remontti, niin maksatteko remontin itse vai maksaako vuokraisäntä remontin? Meille ei ole oma. Joo. Oma asuntoja. Joo. Vuokra-asunto, mutta meille kaupunkivuokraaja. Joo. Sitten voi olla, että ette voi itse päättää siitä, milloin remontti tulee. Mutta jos olisi sellainen remontti, että te itse maksatte, niin sitten voisi käyttää tätä kotitalousvähennystä. Eli mä näytän vähän isommaksi tämän
Eli silloin se olisi niin, että maksimissaan sitä voi vähentää verotuksessa 2250 euroa per henkilö. Eli jos sulla on mies, sun mies voi vähentää 2250 euroa ja sinä voit vähentää. Mutta jos on yksin, niin sitten tämä on maksimi. Ja sitä voi vähentää työstä. Silloin se ei ole, se on vähän pienempi kuin aikaisemmin. Ja sitten jos joku remonttimies tulee tekemään remonttia, niin aina täytyy pyytää laskuun materiaali ja työ, koska vain työ on se, mistä voi laittaa informaation veroilmoitukseen. Niin. Joo, mutta se on ihan hyvä tietää, jos joskus, tai jos sinä haluat, Fatima, jos haluat palkata siivoojan sinun kotiin, niin sitten tätä voi käyttää. Joo. En ole varma, onko lastenhoito tai joku sellainen, mutta ainakin siivoustyö tai joku pienet korjaustyöt, sellaiset. Mutta vuokra-asunnossa normaalisti vuokraisäntä hoitaa ne. Hyvä. Katsotaan vielä täällä. Kiitos Fatimalle ja sitten kiitos. Kukas oli vuorossa siellä? Taitaa, onks Iina vuoro jo? Kysyykö mä kaikilta? Joo, ehkä. Mitäs sä voit, siellä veroilmoituksessa on sellainen kohta kuin tulon hankkimisvähennys. Eli tulo, tulee rahaa hankkia, saada, ottaa ja sitten vähennys, miinus rahaa. Niin tässä on sellaisia asioita, mitä voi vähentää verotuksesta. Erityisesti nyt mä tiedän, Iina, että sä teet etätöitä, niin nyt tämä koskee myös sinua. Kun sä täytät veroehdotusta, niin sun on hyvä tarkistaa, voitko sä saada vähennyksiä. Tarkoitatko sen, jos mä ostan joku esimerkiksi tietokone omasta rahasta, vai? Joo. Mutta jos yritys antaa kaikki työesineitä. Joo, niin sitten sä et saa mitään. Sitten yritys voi saada. Mutta jos itse ostat esimerkiksi tietokoneen tai sitten tuplanäytön, voi olla kamera, webkamera, tällaisia, niin on hyvä idea. Mulla ei ole kuittia tässä, mutta säilyttää kuitti, ottaa siitä kuva ja laittaa talteen. Verottaja, jos sä ehdotat sinne, siellä voi olla myös joku ammattikirjat, siellä voi olla mitä sä tarvitset sun työssä ja sun työnantaja ei sulle maksa. Niin kuitit kaikista ja laske yhteen ja kirjoita sun veroehdotukseen. Selvä. Jos olisin esimerkiksi toiminimiyrittäjä tai yksityinen yrittäjä, voin saada vähennyksen. Mutta myös työntekijä, jos sun työpaikka ei maksa. Selvä. Joo, eli jos sä ostat tietokoneen omalla rahalla, ei tarvitse olla yritys, vaan ihan normaali työsuhde. Jos työpaikka ei anna sinulle tietokonetta ja sä tarvitset sitä. Jos työpaikka ei voi antaa työesineitä, mutta mun kaikki tarvitsen työn varten, siis on huono yritys. Miksi pitää ostaa itse? Joo, normaalisti tietokoneen ainakin saa, mutta esimerkiksi nyt koronan aikana aika monella on toi
internetyhteys on se koti, internetyhteys. Niin nyt sä voit laskea sen, paljonko sä maksat Telialle, Elisalle tai DNAlle sun wifistä. Ja sä voit katsoa, että meneekö se yli tämän. 750 euroa tulee automaattisesti kaikille. Tulee Iinalle, Mohalle, Fatimalle, Lille, Nisalle, kaikille. Minulle myös. Mutta sitten, jos on esimerkiksi sen yli vielä wifit, ja sitten sä ostat ehkä ammattikirjan, sä ostat ehkä extra screenin, niin voi olla, että siitä tulee jo muutama 100 euroa ylimääräistä, niin ne on hyvä idea laittaa veroilmoitukseen, veroehdotukseen. Selvä, kiitos. Kasvomaskeja voi vähentää, jos tarvitsee niitä. Selvä. Joo, hyvä. Kiitoksia. No sitten taitaa olla, olisiko Nisha vuorossa seuraavaksi, niin muistatko Nisha viimeksi, milloin sä olet laittanut veroilmoituksen? Muistatko aikaa? Suomessa mä en ole työskennellyt vielä. Joo. Eli ei ole ollut pakko lähettää veroilmoitusta. No. Taikka vero. Joo. Sen takia mä en ole. Joo. Mutta sitten jos tulee jotakin muutoksia sun tilanteeseen, niin sitten on hyvä ainakin käydä katsomassa ja opetella, miten sä voit käydä muuttamassa sun veroilmoitusta. Joo, mutta normaalisti se tulee keväällä, joka kevät. No, jos Nisha sä saisit päättää, niin mihin sä haluaisit laittaa verorahoja? Kenelle haluaisit antaa, jos sä maksat veroa, niin mikä olisi hyvä paikka käyttää verorahoja? Ehkä vanhainkodissa. Joo. Vanhainkotiin. Joo. Selitä vähän miksi. Mä arvaan kyllä, mutta kerro. Koska ne ei jaksa hoitaa itse, ne ei voi asua omassa kodissa. Ja lapsi, neiden lapsia ei ole lähellä. Ja voi olla muistussairaus ja ei joo. Muista mitään. Joo. Ja haluaisin auttaa niitä. Joo, kyllä. Se on hyvä idea. Kiitos, Nisha. Entäs Lee, onko sulla jotakin ajatuksia tai ideoita, mihin sä haluaisit laittaa verorahoja, jos saat päättää? Luulen koulu. Haluan verorahoja käytetään kouluun. Mä luulen, se on tärkeä. Kyllä, se on varmasti tärkeä asia ja nyt paljon puhutaan juuri siitä, että vanhukset ja lapset tarvitsevat paljon erityistä tukea, niin se on varmasti
sellainen, mikä myöskin kun nyt tulee vaalit, tulee kuntavaalit, niin varmasti paljon argumentteja on näistä kahdesta ryhmästä. Hyvä. Selvä, kiitos Li. Entäs Moha, onko sulla joku idea, mihin sä haluaisit laittaa verorahoja? Kauhille ihmisille, varmasti. Joo. Joo. Osaatko sanoa miksi? Koska he tarvitsevat rahaa, jos joskus ehkä on vanha tai eivät tehtävät töitä ja joo. Esimerkiksi joo, pakko auttaa vähän. Joo, kyllä. Joo. Joo. Eli se on monta paikkoja, mutta mä tukesin aina auttaa ihmisiä. Joo, joo. Jos sitä tarvii apua. Jos sä olisit Moha presidentti tai ministeri, niin toivottavasti. mitä sä haluaisit vaihtaa? Mikä vero ei ole hyvä idea sun mielestä? Mikä vero ei ole hyvä mun autovero, voi olla televisiovero, mediavero. Onko joku? Auto mietin vähän sen, mutta monta ideaa, mutta en halua lupata kaikki, mutta ihan vähemmän. Joo. Joo. Ja koska on vero on paras asia ja hyvä juttu. Joo. Niin. Ei kannata ihan korkea. Joo. Joo. Eli verotus on hyvä juttu, mutta voisi ehkä vähän vähentää sitä. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo. Työvuoro tai autovuoro tai jotain. Joo. Ovat vähän vero, ei kannata. Mutta Suomessa on hyvä laki. Millainen palkko on, sen jälkeen tulee vero. Joo. Eli verotus menee palkan mukaan. Kyllä. Joo, eli sä olet ihan melko tyytyväinen. Vain vähän voisi laskea kyllä, verotusta. Kyllä, voi luvata kaikki. Kyllä, okei. Okay. Selvä. Niin. Hyvä, kiitos Moha. Vielä Fatimalle viimeinen kysymys, niin mitä sä ajattelet, Fatima, onko sulla joku sellainen ajatus, että mitä sä tekisit muutoksia tai mihin sä olet erityisen tyytyväinen verotuksessa? Tyytyväinen verotus. Anteeksi, mitä tarkoitan, jos eli jos, kun sä maksat veroa esimerkiksi, joo. Esimerkiksi vaikka televisiosta, mediasta, autoista, melkein kaikesta sä maksat veroa, niin onko joku sellainen vero, minkä sä haluaisit pois ja onko joku sellainen, mistä sä voisit maksaa enemmän veroa? Mä haluaisin maksan enemmän mediassa ja televisiossa, koska televisiossa on, kaikki haluavat, se on hyvä. Autolla ei ole, jos hyväkin autolla vero, ihmiset ei kautavat paljon autoa. Ahaa. Tarkoitatko sä sitä, että se voisi olla niin, että autovero olisi korkeampi, että ihmiset eivät käyttäisi niin paljon autoa? Joo, kyllä. Joo, kyllä, okei. Okay. Eli sitten oikeastaan voisi olla niin päin, että onko toi niin kuin ehkä autovero voisi olla korkeampi? Korkeampi, joo. Joo. Että ihmiset, sä ajattelet ekologisesti, käyttäisi niin paljon autoa. Joo, ehkä näin. Hyvä. Nyt meillä alkaa aika olla loppu, mutta
mutta kiitoksia Fatimalle ja kaikille. Haluatteko te kommentoida vielä jotakin tai kysyä verotuksesta jotakin? Tuliko ajatuksia, kysymyksiä? Mutta kiitoksia paljon sinusta ja sinun kollegia ja kaikki. Ja koko ryhmälle myös kiitoksia, koko ryhmälle, kun olette. Niin, mä oon oppinut paljon. Mutta mä olin pitkäaikana olin asun Suomessa, ei ole vielä oppinut hyvin suomen kieli. Mä en kävin, ei ole mitään yhtä, vain 3 kuukautta suomen kielikurssia. Mä oon oppinut sinusta paljon, paljon tärkeä asia, paljon sanoja. Mukava kuulla. Ja nyt kun on tämä veroaika, niin tosiaan mä katsoin viime viikolla Helsingin Sanomissa oli informaatiota juuri tästä, niin suosittelen teille kaikille, että jos mahdollista, niin rekisteröidy sinne oma veropalveluun ja katso, mitä sulla siellä on. Onko siellä joku sellainen kohta, missä sä voisit tarkistaa, koska tai tässä on nyt tieto, 191 000 ihmistä Suomessa sai miinusveroa, verotuksessa vähennyksen, ja se oli 461 000 miljoonaa euroa. Se oli vuoden 2019 verotuksessa. Nyt tehdään vuoden 2020 verotusta, niin voi olla, että sinä olet yksi henkilö, joka voi vähentää verotuksessa, niin käy katsomassa oma veropalvelussa, ja verottaja toivoo, että nyt jo aikaisin käyt, koska sitten sinun paperiveroehdotus, se tulee sinulle ehkä postissa tai ehkä PDF:nä, jos olet, sinä valitset PDF-version, niin silloin se tulee heti oikein. Eli sun ei tarvitse tehdä korjauksia. Joo, mutta minä toivon teille oikein mukavaa viikkoa ja nähdään taas. Samoin. Moi moi. Nähdään. Moi moi. Moi moi. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Hei hei.